Missä? Täällä! En mä näe sua. No, mä oon tämmösen puun alla. Mekin ollaan tällaisen puun alla. Oota, mä näen teidät. Mä vilkutan. Ai tuolla. Tulkaa tänne. Anna tänne se kapula! Päästä irti! Päästä irti! Tänne se kapula! Älä koske! Irti! Ai. Anna tänne se! Tänne! Nyt! Anteeksi. Helvetin kusipää! Et enää ikinä tee mitään tollasta! Kauheeta. Oot sä kunnossa? Joo, helvetin kusipää. Mistä sä oot oppinut tollasia muuvei? Ai cool. Itsepuolustuskurssilta. Mistä? Itsepuolustuskurssilta. Vitsit, me ei oot osattu tehdä mitään tollasta. Voidaanko mekin päästä sille kurssille? Voitte! Ja tänä keväänä. Missä? Pro-tukipisteellä. Siellä oppii varautumaan kaikenlaisiin kiperiin tilanteisiin. Saako siitä jostain lisätietoja? Ruudussa näkyvästä numerosta. Hei mahtavaa, mut voiko sä opettaa nyt jotain? Totta kai!